täältähän se auton pitäisi sitten löytyä. Ja on kyllä sen näköinen paikka, että ei voi muuta kuin timanttisia asioita täällä sisällä olla, niin ai vitsi. Täällä se on ootellut aikoja parempia. Kyllä. No terve! Nyt meillä on aika mielenkiintoinen projekti tässä alkamassa. Kyseltiin tuolla meidän Facebookissa, että olisiko jollakin tämmöistä latolöytöä, mikä me voitaisiin ottaa Autoduden porukalla projektiksi. Ja herran nimeltä Jarkko otti meihin yhteyttä tämmöisen Porsche 924 tiimoilta, mikä on ajokuntoisena jätetty latoon seisomaan noin 10 vuotta sitten. Auton pitäisi olla täysin ehyt, mutta toki se on älyttömän likainen. Ja Jarkko sanoi, että tässä voisi olla jätkille hyvä auto puunattavaksi, niin lähdetään nyt tsekkaamaan, että miltä auto näyttää. Se sijaitsee noin 4 tunnin päästä täältä Oulusta. Ja jos auto on hyvä, niin aloitetaan tästä tämmönen projekti, mistä kuvataan eri jaksoja tänne YouTuben puolelle ja pääsette mukaan seuraamaan, että miten tämmönen homma etenee. Niin ei mitään, tervetuloa mukaan seuraamaan. Lähdetään tästä nyt ajelee ja napataanpa tästä tämmönen Autoduden pärinä matka juotavaksi, niin jaksaa varmasti ajella. No niin, nyt käytiin Jarkko tuossa morjestamassa, eli tuo Porsche omistaja, ja lähdettiin heidän tuommoiselta hallilta sitten ajelee kohti tätä latolöytöä. Jarkko ajelee tuossa eellä ja me tullaan perässä ja lähdetään sitten tsekkailemaan, minkälainen, onko timanttinen auto vai minkälainen auto, niin se selviääkö kohta, niin katsotaanpa siellä paikan päällä enemmän. Nyt kyllä saavutaan niin sen näköiseen paikkaan, että täältä ei voi muuta kuin helmiä löytyä. No niin, nyt saavuttiin meidän kohteeseen ja katsojillekin tiedoksi, että tässä on Jarkko, Porsche omistaja ja Morjesta. täältähän se auton pitäisi sitten löytyä. Ja on kyllä sen näköinen paikka, että ei voi muuta kuin timanttisia asioita täällä sisällä olla, niin lähdetäänpä kahtomaan ja nyt ekkaa kertaa livenä mekin nähdään tämä auto ja että miltäpä se näyttää, niin sehän selviää sitten kohta. Nyt katsellaan. Niin, vähän jännittää. Tuleeko laseja alas? Täällähän näyttää olevan useampikin ja Porsche näyttäisi heti olevan tuossa jono keulilla, niin lähdetäänpä katsomaan ja ai vitsi. Täällä se on ootellut aikoja parempia. Kyllä. Jarkko, kauanko tämä Porsche on sulla täällä ollut? Tää on ollut noin 10 vuotta tässä säilössä. Joo. Onko tämä ajokuntoinen, onko tämä ajamalla tänne tuotu? Ja ajamalla on tuotu tähän joo. Joo. Että toki voihan nyt seisotus olla jotain pientä tehnyt siihen, mutta eiköhän se pienellä saada takaisin ajokuntoon. Kyllä. Ja muistanko oikein, kun ollaan poristu, että tämä on ylimaalattu joskus ja sitten tuotu tänne? Joo, tää on 10 vuotta sitten. Tämähän näyttää oikein hyvältä. Tokihan tämä on älyttömän likainen. Tässä on kyllä meille siinä on teille vähän haastetta. Vähän tehtävää ja likainen on meille hyvä. Niin, kyllä. Ja oliko tässä ajatuksena, että tämä laitettaisiin sitten museokiliipiin? No semmonen oli ajatus. Joo. Oli jo silloin aikanaan, kun tää auto tuli, niin sillä se jäi vähän ottelemaankin. Se ei ollut ihan riittävän vanha vielä museohommaan. Ja maalautettiin silloin tosiaan valmiiksi ja tuotiin tänne jemmaan. Sitten on tullut kaikkia muuta mielenkiintoisempaa tuossa välissä. Niin. Perusjuttuja. Mutta ei ole kuitenkaan viittinyt tätä hävittää. 924 Porsche tämä on tosiaan ja sen verran minä tutkin, että tässä on ESA-moottori. Ja eikö se yleensä Porschessa ole takana, ainakin näissä 911 siis. No joo, tälleen. kyllä. Mutta tässä on ESA. Joo, onko ja tässä tää on jotain niinku muuta erikoista ja onko sulla mitään hajua, että paljonko näitä on vaikka Suomessa? No en osaa silleen määriä sanoa. Onkaan näitä ollut ihan reilusti, mutta myöskin tää on ollut vähän semmonen aliarvostettu malli. Joo.
niin varmaan on niinku paljon hävitetty ja jäänyt sitten muuallekin näitä seisomaan. Kyllä. Ja tämä on oliko toinen omistaja vai mikä tässä oli omistushistoria? Ja tämä oli vissiin jostakin ulkomailta tullut. No joo, tää on suomalainen mies ollut Espanjassa aikanaan työreissulla, niin sieltä on hommannut tän auto. Joo. Ja oliko 91 tuotu Suomeen. Ja sitten tää oli jossain pienessä kolarissa. Ja 91 oli tosiaan katsastettu Suomessa ekaa kerran. Seuraavan kerran oli 2006 sitten. Niin, leimattu, että se on jossain huilinut jo aikaisemminkin tämä. Kyllä. Tämä on kyllä meille näyttää niin kuin näin äkkiseltään sanottuna oikein loistavalta projektilta. Ja kyllä. Pitäisi olla historian mukaan niin kuin noin 170 000 ajettu koko autolla. No sisään ajettu toisin sanoen. Kyllä. Ja niin kuin tavallaan siitä Suomen ajasta niin yhdellä perheellä ollut, ollut aikaisemmin. Kyllä. Niin, katsotaanpa Jarkko, että miltä se näyttää sisäpuolelta. No joo, ja kyllä. Sitten voitais vähän tuonne pellinkin alle kurkata, että miltä se näyttää. Että nyt on vähän valoa tässä meillä, niin Mäpä aukasen tosta kuskin puolen ovea. Sisuston pitäisi olla ihan niinku ehjä. no niin, se Pikkusen on kasaushommia jäänyt vaiheeseen. Joo. Se on vimosen päälle ja kaikki osat pitäisi tosiaan löytyä tähän. Joo, kyllä. Ihan orkkis osat ja Kyllä, vähän siihen on hommattu kaikkia pientä uutta hilpettä siellä on laatikoissa oottelemassa. no niin. Ehkä sä saat ne joskus sitten lyötyä paikalleen, kun No niin, kyllä. Ja tuolla niinku tarrasarjaa on Joo. Saksasta tilattu. No itse asiassa ei olekaan ihan Saksasta. Englannista. Niin just. Kyllä. Kattoo, laitatteko työ noita paikalleen vai kuka niitä laittoi? niin. Siellä on nyt ovipahavit on en tiedä missä ne on, mutta varmaan tässä ne on Jarkko tallessa. On ne tässä joo, takapenkillä. Joo. Mites muuten kääntyykö nämä penkit jotain? Kääntyy joo. Siellä on sivussa on Niin, tuossa. klipsit. On sinne No siellähän ne ovipahvit on. Siellähän Kyllä. nuo on. pientä hometta ottanut pintaa, Niin jo. mutta aika hyvin säilyneet kuitenkin. Kyllä. Tämähän on meille oikein mielenkiintoinen projekti, päästään vähän puunailemaan ja Joo, ja aika niinku ehyeltä näyttää kaikki justiinsa. niin, sille että ei oo Kankat ei röpsytä ja näin. Kyllä. Kyllä. Ja hyvinkin voisi se kilometrimääräkin pitää paikkansa. Niin, kyllä. On kyllä aivan. Ei tarvi hartsaroita ompelukonetta kaivaa esille. Niin, singeriä ei tarvitse Kyllä. Sisustaa sen verran ehyt. Jep. Niinpä. Ja oliko nämä alkuperäiset vanteet vai mitä nämä on? Nää ei oo alkuperäiset, nää on niinku Porpetin aat. Joo. Nää hommasin silloin joskus kanssa aikanaan. Mut siis nää on aikakauden mukaiset vanteet. Niin, Eli niin. vaikka näillä saa museokilpiä. Kyllä. Toki autoon löytyy ne alkuperäiset alumiinivanteetkin. Joo. Mutta ne nyt ei oikein ainakaan silmiä hivele. Kyllä. Joo, eiköhän tästä Vasta hyvä näillä. tuu. Näillä saa ihan Onko hyvää tässä luukin niinku tähän. konttia ollenkaan? On. Kyllä se on. Joo. Ja se on vielä pitäisikö aika- meidän kurkata tuonne konepellin alle ja no Joo. täällä nyt näkee vähän jos kameralla katsoo, että kuin likainen tämä oikeasti on, että Siihen on täällä on jonkun ampparin pessä. niin on vähän neulasta sun muuta, että Kyllä. Siinä on ihan kiitettävää kuorrute tuossa päällä, mikä sitten pitää päästä pois. kyllä ja siinä voi Niin ja siinä on vähän monenlaista, on kumiosaa ja muoviosaa. jep, Niin, kyllä. Pääsee eri aineita kokeilemaan. kyllä nimenomaan. Eikä näytä oleva ruostettakaan näin äkkiseltään, niin tiedätkö nää onko tässä missä? Minä No siis huomaan en usko, aina. että tässä korissa on. Joo.
takakaaria tästä niinku maalauksen yhteydessä on korjailtu. Joo. Mutta on kyllä ikäisekseen ja yli 10 vuotta ladossa seissyksi, niin vois sanoa, että on kyllä just sitä, mitä haettiinkin tämmöiselle projektille. Että... Kyllä. Hyvässä kunnossa, mutta likainen. Niin, Kyllä. nimenomaan. Paljonko tässä on heposia? Oliko reilu parisataa? Ei tässä ole kuin semmonen joku, onko 125 heppoa. Niin. Oliko se joku turbomalli? Se on turbomallissa, Joo. on sitten se 200 hepon paikkeilla. Joo. Mut siis niinku alustaltaan on sen verran hyvä auto, mitä tällä on ajellut. Että varmaan niinku tehokkaammankin auton pesee mutkatiellä. Joo. Ja jotakin mä lukkin, että tämä on niinku radalla ollut parempi, jos verrataan tuohon Porsche lippulaivamalli 911 se, että Niin, jossakin joo. testeissä on ollut parempi. En Kyllä. sitten toki tiedä, pitääkö paikkansa, mutta muistan lukeneeni jotakin tämmöstä. Mutta Niin just. täällähän nyt on en tiedä onko hiirenpesiä ihan, mutta Saa nähdä, voi kaikkea niitäkin muuta löytää. ainakin. Kyllä. Niin, sen näkee sitten viimeistään Oulussa hallilla, että mitä kaikkea tätä löytyy. Niin. Ylläriä. Kyllä. Nimenomaan. Joo. Yleensähän tosiaan Porschet on niitä ilmajäähytteisiä, niin tää on niinku nestekoneella. Aivan. Siinäkin voi olla yksi asia, miksi niinku oikeat Porsche-miehet ei ole tätä pitänyt Porschena sillä aikanaan. Joo, saako peräkonttia auki, jos sen liikasen huikseen? Voidaan kokeilla. Mä sitä... Ihan siinä. Okei, niin joo, saatat vielä. Kyllä. Pumput näköjään kuoleentunut sieltä. Joo. Saa nähdä, onko tuo kontin lukko miten jumittunut. No, se ei oo nyt iso homma. Jos... Niin ne tuolta sisäpuolta pääsee kyllä tuolla. Niin. Joo, sitä joutuu ehkä vähän tutkimaan lisää. Kyllä. Pitäisikö? Joo, täällähän on vähän näköjään muutakin pirssiä täällä. No joo, näyttäis kyllä oleva. Katoppa mikä täällä. Osaako Jarkko kertoa tarkemmin mitä kaikkea täällä on? Täällä on tämmönen Volvo ainakin, en oo ennen ainakaan tämmöstä ite nähnyt. No joo, siinä on semmonen 480 Volvo. Tämäkinhän mukavan näköinen projekti jo. No joo, se on kans tää on ollut varmaan yli 10 vuotta tässä sijoilla. Joo. Ajamalla on tuotu. Niin. Ja kaikki Tääkin ehkä oli just semmonen vähän samanlainen kuin toi Porschekin, että ei oo aikanaan niin arvostettu. Joo. Mutta nyt on aika hyvin hävinnyt ainakin liikenteestä nämä. Tässä on vähän tämmöiset Porsche-maiset nämä umpiot, tommoset kääntyvät. Niin, no se on totta, kyllä. No mikäs tämä sitten on? Tämäkin on joku Volvo. Se on duetti Volvo. Tämäkin on tullut ajamalla tänne. Että kaikki pitäisi olla ihan perushuoltoa vaille rokkaavia pelejä. Periaatteessa kyllä. Tää auto on seisonut jo aikaisemmin tuolla Tikkakoskella Joo. vuosikymmeniä härästöstipusseja. Niin. Tämä ei kyllä enää tästä varmaan myllyttämällä lähde. No se voi vaatia vähän järeämpiä otteita. Vähän siitä käsiin. Jep. Mutta tälläkin käytiin aikanaan reissu silloin kun isä tää hommas, niin tämmöisessä kunnossa niin kuin Tampereella. Joo. Ja tuossa mitä poristiin, niin tämä on teillä vissiin joku sukuvika tai sukusairaus tämä autojen keräily. No niin, kyllä se varmaan semmoiseksi voi luonnehtia. Kyllä. No, meitä on moneen. Niin, kyllä. Joo, toiset kerää postimerkkejä. Niin. Toisilla on hallitteena autoja. Kyllä. Kyllä. Sitä en tiedä kumpi se on parempi harrastus. Välillä vähän näinkin kanssa koettelee. Kyllä. Fiesta on myös semmonen
Toikin on aikanaan museokatsastettu. Joo. Tämä on vähän tämmösen ralliauton värinen. No niin, kyllä. On kyllä mielenkiintoisia vehkeitä täälläkin. Kyllä joo, tää on vähän tämmönen säilöpaikkana ollut. Ootko ikinä laskenut, että paljonko löytyy suvusta tai iteltä autoja? No mitähän niitä nyt voisi olla. Itellä saattaa olla 50 ja eiköhän sitä sitten suvussa, no se täällä voi olla siinä 200-300 autoa ja isällä on ehkä 100 autoa. Luulis niillä pärjäävä ainakin toista. No niin, kyllä. Siinähän alkaa olla ihan kattava kokoelma. Kyllä. No nyt on auto katastettu tässä ja sehän on meille oikein hyvä projekti, niin kuin tässä varmaan moneen kertaan on todettukin. Mutta ei mitään, otetaan sitten seuraavana auto tästä alas ja lavetin kyytiin ja lähdetään kohti Oulua ja viedään tämä sitten meidän halliin ja siellä sitten jatketaan puunailuja. Kyllä. Eipä mitään. Ei muuta kuin Mitäs sitten? auto liikkeelle. Mitenkä tässä on nyt järkeviä edetä? Kuka pitää mistäkin? Mä katson ekalle, että siellä on vaihe päällä, niin otetaan noin palikat pois eestä. Sillä on vaihe päällä. Joo. Siellä on varmaan hyvä näkyvyys tuolla lasista. Yritäpä nyt tuohon kaivertaa, tulee auto. Niin. Kyllä se nyt ainakin valo näkyy tuolla. Tuntuuko? Joo. No niin. Mä pykkaan oven kiinni. Pitääkö vauhtia alta? Nyt joo, pyörähti äsken vähän, mutta Ekaa kertaa päivänvalo 10 vuoteen. Tää yllättävän hyvin luisteli tuo. Niin jo. Ja rattimies osuu just eikä melkein kohdille. Joo, Porschehan oli semmonen mitä haettiinkin ja se on nyt lavetin kyvillä ja lähdetään kohti Oulua. Oli kyllä niin mielenkiintoinen paikka tuo, että kyllä me jatkossa uudestaankin tuonne, että oli sen verran paljon nähtävää, mutta jatketaan nyt tästä Ouluun ja katellaan sitten meidän hallilla varmaan seuraavan kerran. Niin. Kyllä. No niin, nyt kuulostaa siltä, että Porsche on saapunut tänne oven taakse. Katsotaan. Sieltähän se tulee. Eikä nyt meillä tässä jaksossa ihmeempiä käydä läpi. Auto on nyt täällä ja seuraavassa jaksossa nyt luonnollisesti aletaan päältä pesua tekemään ja osaa kerrallaan tätä projektia edistetään ja tehdään tänne YouTuben puolelle sitten tästä sarjaa, niin ei muuta kuin tulkaahan seurailemaan miten projekti edistyy ja näin poispäin. Ja iso kiitos vielä Jarkko sinulle, jaksoit tämän tuua ja tarjosit tämän auton meille, niin päivitellään sullekin, että miten tämä etenee, niin toivottavasti tämä on sullekin myös mukava juttu sitten, että Kyllä. saa tämä sitten toivottavasti ajoon ja no ainakin paremman näköiseksi. Toivotaan näin. Kyllä. Kyllä, kiitoksia teille. Kiitoksia. Ensi jaksoon.
Tere! No niin, tästä se lähtee hetki mitä on odotettu. Porsche 924 ensimmäinen pesu yli 10 vuoteen. Eiköhän mennä. Ampparin pesä löytyi täältä. Hyvä idea! Kyllähän ne lähti. Lähti! Täältähän näkee jo sisälle.